Huomenta, äiti. Huomenta, kultaseni. Kävin jo töissä ja niin, että uutiset alkavat, niin ehdit katsoa ne ja sitten alkaa jotain ystävää. Mutta tänäänhän on koulua. Kouluun ei saa nyt mennä. Näet sen uutisissa syyn, miksi ei saa mennä kouluun. Okei, mä menen katsomaan uutiset. No niin. Hyvää päivää ja kaikkea mukavaa. Tänään uutisissa on sellaista kerrottavaa, että kouluun on käynyt ryöstö. Eli koulu on ryöstetty, joten suosittelemme kaikkia pysymään sisällä ja ovet lukoissa ja sellaista. Ja kaikki muukin esine on lukkoihin. Hyvää päivän jatkoja. Nyt mä tajusin. Ai sen ryöstön takia, kun mä en saa lähteä kouluun. Niin, mutta voit soittaa jonkun kaverin tänne. Tai lähteä kaverille. Mutta minä sitten vien sinut, jos lähdet ystävällesi. No, mä ajattelin kysyä Sagaa. No menehän sitten huoneeseesi soittamaan. Okei. No, pitää soittaa Saagalle. Ai moi Saaga, niin voitko sä alkaa? Voin, kuulitko sä uutisista sen? Ja totta kai mä kuulin. Niin, no, voin mä alkaa. Hyvä, mä tuun vaikka teille sit niinku. Joo, se käy mulle. Hei, mä tuun teille. Okei, mä voin kuitenkin tulla sua vastaan. Okei, heippa. En mä voi kyllä tällä yökorulla lähteä mihinkään. Pitää ottaa tää pois. Justiinsahan äiti ja isä kävi tuolla Espanjassa ja Teneriffalla, niin mähän voisin pistää sen mun uuden korun. Nyt pitää etsiä se muuta kaapista. Au. Kaapista etsin koruan. Tuossahan se onkin. Nyt sit vaan puetaan tää koru. Näin. Vielä vähän tosta noin. Ja sitten tosta päästä. Totta. Valmista. Ja nyt sit mä lähden sitä vastaan. Ai niin hei, jos mä lähden ulos, niin enhän mä silloin voi pistää tätä porua. Pitää riisut. Kas näin. Kultaseni. Niin äiti. Muista, kun menet ystäväsi vastaan, niin muista varoa jättiläissutta. Se haukkuu tuolla noin. Kuulethan sen? Kuulen. Muista varaa sitä. Muistetaan. No, nyt täällä pihalla ollaan. Missäköhän Saaga on? Sitä mä kyllä haluaisin tietää. Toi on se jättiläiskoira, mistä äiti puhuu. Kai Saaga tulee kohta. Saaga, sä tulit vihdoinkin. No pakkohan sitä oli. Hei, ollaanko hetki pihalla? Au. Joo, ollaan vaan. Mutta ei me tässäkään voida olla. Ei niin. Meidän pitää matkata tonne Lumivuorelle.
No, käytetään jättihissiä. Täytyy kulkea vuorelle. Se mennäänkö luistelee? Joo, se on kiva. Luistellaan. Toki kivaa. Uhi! Meidän kannattaisi nyt lähteä sinne vuorelle päin. Joo, niin kannattaisi. Aika pitkä matka. Niin, mutta se oli sen ansioista. Onko sulla kylmä? No on! Niin mullakin oli kauhean kylmä. Mennäänkö sisälle? Joo, mennään. Voi kultaseni, palasitkin jo kotiin. Joo, mä ja Camilla ei enää halua tulla. Siis mä ja Saaka ei enää halua tulla sille. Niin, se oli kauheeta. Rovako. Au. Menkäähän nyt huoneeseesi. Okei. Hei, me ei päästä huoneeseen. Ovesta. Kas näin. Mitäs tehdään täällä? En tiedä. Jotain kai. Seuraavassa jaksossa jatkuu.